Ajattelin alkaa tuossa pitää videoblogia ja ajattelin nyt vähän esitellä itteeni. Eli Kimmo Kauppinen Jyväskylästä, koko ikäni siis täällä asunut ja tausta ja vähän urheilusta. Juoksupainotteinen tulee siis tästä blogista. Pienenä pelannut jalkapalloa, salibändiä sitten pelasin niinku ihan tonne B-junnuihin asti ja sielläkin se yläasteikäisenäkin jo kiinnosti hirveästi juoksinkin ja silloin juossut 1,5 maratoni. Ja siitä oli tosi monta vuotta taukoa, mutta tuossa niinku 2014 loppuvuonna niin aloin ihan taas nollasta silleen, että en ollut hirveästi urheilu, niin aloin siitä sitten, innostuin taas juoksusta ja 2015 juoksin sitten ensimmäisiä kisoja keväällä, puolimaratonia ja sitten 10 ja päähänpistona syyskuussa 2015 koko maratoni. Piti mennä puolikkaalle, mutta meni sitten kokonaiselle ja vaikeuksien kautta maaliin 4 tuntia 14 minuuttia vai 15 minuuttia kumminkin, maaliin pääsin. Todella tuskainen oli kyllä reissu, mutta kumminkin maaliin päästiin ja sen jälkeen aloin sitten juoksemaan niin kuin valmentajaohjeella. Eli silloin tuli valmentaja sen kisan jälkeen kuvioihin mukaan. Ja siinä sitten saman tien oikeastaan päätin jo mielessäni, että vuoden päästä kanssa Finland maratonilla niin juoksen seuraavan maratoni ja että siihen tähtään. No siinä oli ihan selkeää se, että kilsoja oli niin vähän, että siitä ei siksi tullut siitä ekasta marasta mitään. Mutta siis saman tien ruvettiin kilsoja nostamaan, järkevää jaksotusta ja se tuli ihan suoraan valmentajalta, että itse en tommosia olisi tajunnut, mutta sit se rupesi saman tien puremaan se treeni ja sen kyllä huomasi sitten, että keväällä meni jo sitten 2016 keväällä niin meni jo mitä se meni puolimaratoni tunti 30, eli siinä lähti jo viime kevään ajasta vartti pois. Ja sitten juhannuksena 10, se meni 39-33 muistaakseni. Siinä lähti 5 minuuttia pois ajasta. Ja sitten syyskuussa maratoni 3.18 ja siinä siis 55 minuuttia vuoden takaisesta pois. Ja oli kyllä aika täydellinen vuosi, että terveenä soin treenata. Siellä oli muutamia jotain kantapää, akillesjänne juttuja ja tommosia, mutta aika lailla terveenä ja järkevällä rytmityksellä näköjään puri todella hyvin treeni. Ja totta kai sen jälkeen mä pidin sitten sen maratonin jälkeen pidin kuukauden ylimenokauden, mistä kuulin valmentajalta, en ollut ikinä kuullut koko asiasta. Mutta ihan järkevä jälkeenpäin, ja todella järkevä, aion pitää tänä vuonnakin. Kisan jälkeen koko vuosi kumminkin tahkottu menemään ja ei mitään kummempia taukoja. Mutta siis sielläkin maratonilla oli vielä ongelmia, eli siellä oli vieläkin vähän liian kova alku, mikä kostautui sitten lopussa, plus siellä oli vähän nivuusessa tuntui ilkeältä, siellä vähän pauhit putos lopussa, mutta kumminkin 3.18, että todella hyvä. Mutta siis vähän parempaa olisi pystynyt kyllä sillä tunti 30 puolikkaan ja 39-33 ajalla minun mielestä ja aika monen muunkin mitä on KPK-ryhmässä jutellut, niin aika monen mielestä olisi pystynyt parempaan, mutta se nyt oli semmonen ja mennään tänä vuonna kovempaa. Mutta siis
joo. Tähän vuoteen niin varmaan eniten, tai totta kai eniten on treenannut, mitä on tähän asti. Ja niin taas samalla lailla, että saman tien päätin silloin, kun sen viime syyskuussa juoksin maratonin, niin sen jälkeen päätin saman tien sitten, että joo, että vuoden päästä mennään taas. Ja joo, päätyi sama Finland maratoni edelleen. Haaveita olisi kyllä ulkomaille, mutta mennään nyt vielä ainakin tää vuosi tässä näin. Vielä pompitaan, kun mä jatkan tätä myöhemmin, tätä höpöttämistä, mutta siis tänä vuonna on siis samaan tyyliin menty kehityksessä, eli ihan todella huimia kehityksiä. Pistän tähän taas niitä näkyviin, mutta siis on lähtenyt 10 ajasta minuutteja pois, puolikkaasta minuutteja pois. No maratoni on nyt tulossa, siihen on vielä, onko siihen nyt 6 viikkoa? Joo, niin taitaa olla. Ja ohjelma on tehty nyt suoraan sinne asti, eli tässä ollaan nyt menossa 3. kovaa. Tehot on aika kovat, että jopa vähän kilsoja puotettu, mutta tehot on todella kovat. Ja tää viikko vielä sitten muuttuu 1 kovista. 3 kovaa on ollut nyt viikossa, niin 1 muuttuu kevyemmäksi. Ja sitten mennään kilsoina aika samoja, mutta vähän haetaan keveyttä siitä, että ei ole niin noita VK-vetoja ihan niin monta viikossa. Ja sitten viimeiset 2 viikkoa nyt on totta kai ihan erilaiset, että ne menee maraton paljon kevyempänä ja valmistelevana tonne kisaan. Ja en kerro vielä mitään tavoitetta siihen, koska en halua itselleni mitään hirveitä paineita tosta noin, mutta joo, eiköhän tää video ollut tässä näin. Kiitos kun katsoitte videon ja kommentoikaa alle, jos haluatte näitä lisää.